Koko sivun printti Hesarissa ja sen yhteistyölehdissä houkutteli osallistumaan autoiluaiheeseen visaan osoitteessa oikotie.fi, kuten myös bannerit. Saitin visa oli visainen. Mitä enemmän vastauksia kiperiin kysymyksiin tiesi, sitä enemmän Ferrari putosi ja vastaaja osallistui eri voittoluokkien arvontaan. Ja kun Ferrarin sai alas, osallistui pääpalkinnon arvontaan, eli saattoi voittaa Ferrarin vuorokaudeksi käyttöönsä. Ja kaverin voi haastaa mukaan niin, että kaveri sai tietoonsa haasteen saavuttaman tuloksen ja sen tekemiseen käytetyn ajan kehotuksella pistää paremmaksi.